On Samuli Salminen, Suomen perustan tutkija, käytännössä maahanmuuttotutkija. Ja tulin esittelee, voisi sanoa ensimmäisen osan tästä meidän kuntakohtaisesta maahanmuuttotutkimuksesta. Eli tarkoituksena on ollut kerätä sellaiset perustiedot jokaisesta Suomen kunnasta liittyen maahanmuuttoon. Ja mä vähän mainostan näitä meidän tutkimuksia tässä alussa. Tämä ei ole nyt niin vakava tämä ensimmäinen slaidi, eli kuitenkin kerrotaan aina asiaa. Eli viimeksi kun julkaistiin tämä toimeentulotukiraportti, niin Turun yliopiston taloussosiologian professori niin ihmetteli vähän tämä tilanne, että meillä on tällainen pieni ajatuspaja ja silti me julkaistaan kattavimmat tilastolliset analyysit maahanmuutosta Suomessa, vaikka on isoja tutkimuslaitoksia, mutta siltikin, niin kuin professori sanoi, niin tästä pajasta tulee kattavimmat analyysit ja sillä linjalla on tarkoitus jatkaa myös nyt. Eli tässä on ehkä pieni ero niihin meidän aiemmin julkaistuihin maahanmuuttotutkimuksiin, että se on enemmän sellaista ylhäältä alaspäin saneltu niin kuin muutamia keskeisiä tuloksia. Mutta koska Suomessa on tosiaan se yli 300 kuntaa ja jokaisessa kunnassa on vähän omat asiat, omat keskustelut ja käydään oikeastaan omat vaalitkin, niin tällä kertaa ideana oli se, että tarjotaan jokaiseen kuntaan sellainen perustietopaketti maahanmuutosta. Eli että jokaisessa Suomen yli 300 kunnassa, nyt varsinkin kun vaali lähestyy, niin voidaan käydä myös maahanmuuttokeskustelu tällaisiin tilastollisiin faktoihin perustuen. Ja mä korostan tätä, että kun oli puhe just tästä, että Suomessa on isoja tutkimuslaitoksia, että proffa tässä ihmetteli, että ketään muu ei julkaise tällaisia, niin myös nyt näiden kuntien kohdalla on sama asia, eli kukaan ei ole vielä julkaissut aiemmin tällaisia laajoja tilastollisia tai tilastotuloksia maahanmuuttoon liittyen jokaista Suomen kuntaa koskien. Mutta se on juuri se asia, mitä me nyt tehdään. Ja nämä tilastotulokset on mahdollisimman uudet, eli ne on vuodelta 2018, ja perinteiseen tapaan kaikki tulokset tulee suoraan tilastokeskukseen koko Suomen väestöä koskevista rekistereistä. Eli suomeksi sanottuna tilastokeskuksella on meistä kaikista hyvin laajat tiedot siitä, että kuinka paljon me saadaan mahdollisesti tukia, maksetaan veroja, mitkä meidän palkkatulot on ja niin poispäin. Ja näitä tuloksia nyt tuodaan esille maahanmuuton osalta jokaisesta Suomen kunnasta. Ja ne tulokset julkaistaan muutamalle isoimmalle tai silleen, että kaikki maahanmuuttajat on jaettu muutamaan ryhmään ja sitten maahanmuuttajia käsitellään myös yhtenä ryhmänä ja vertailuryhmänä on sitten kunnan suomalainen kantaväestö. Eli jokaisesta kunnasta löytyy nyt tietoa, että mitkä on ne sen suomalaisen kantaväestön luvut ja sitten maahanmuuttajaryhmittäin. Muun muassa siellä on eriteltynä ne isot pakolaismaat ja sitten on vaikka itä-eurooppalaiset maahanmuuttajat ja tosiaan siinä löytyy myös tieto kaikille maahanmuuttajille yhteensä. Ja tieto löytyy tosiaan, Suomessa on tosi kattavat tiedot, eli tieto löytyy siitä, että onko henkilö toisen sukupolven maahanmuuttaja vai ei. Ja yksinkertaisuuden vuoksi niin mä oon nyt tässä ympännyt ne ensimmäisen ja toisen sukupolven maahanmuuttajat aina samoihin ryhmiin, koska tietoja on muutenkin valtavasti, kun niitä on jokaista Suomen kuntaa erikseen. Eli tässä on tämä sisällys, mitä esitetään. Tämä on tosiaan aika laaja aihe, että kuntatalouskin, niin tässä on tällä kertaa toi 20 liuskaa, mutta toivottavasti pysytte mukana. Eli aluksi esitellään vähän näitä kuntakohtaisesti julkaistavia tilastotietoja, ja niin kuin mä sanoin, että tämä on ensimmäinen osa tästä julkaisusta, eli me jatketaan ensi vuoden puolella, tulee ne
kaikki tulokset julki. Käydään tässä esityksessä läpi vähän muita kuntien talouksiin liittyviä asioita. Mä vähän sovelsin tällaista suhteellisen edun periaatetta, eli mä en sitten ruvennut käsittelemään sellaisia aiheita, mitä muut on jo käsitellyt, vaan keskityin näihin kuntakohtaisiin tilastotietoihin, joita kukaan ei ole tuonut esille ja joita kansalaiset on selkeästi kaivannut kommenttien perusteella vuosikymmentä. Ja silti vaikka nyt ei tule ihan kaikkia niitä kuntakohtaisia tietoja vielä, niin käydään läpi joitakin sellaisia niin kuin kokoelma- tai johtopäätöstuloksia niistä. Ja lopuksi katsotaan vähän, miltä se tilanne näyttää Espoon kohdalla. Eli tämä perustietopaketti, joka tulee maahanmuutosta jokaista Suomen yli 300 kuntaa koskien, niin käsittää tällaiset perustiedot, mistä ihmiset on yleensä kiinnostuneita, kun puhutaan vaikka maahanmuuton vaikutuksista. Eli tulee tarkat tiedot saaduista sosiaalietuuksista, eli euron tarkkuudella tulee tiedot, että tässä ja tässä kunnassa maahanmuuttajat on saanut näin paljon toimeentulotukia, työttömyysturvaetuuksia ja asumistukia. Ja samat tiedot löytyy kantaväestöltä. Se on sellainen, mikä yleensä kiinnostaa ihmisiä, mutta se mikä on kuntien talouden kannalta oikeastaan vielä ratkaisevampaa, kun puhutaan maahanmuutosta, on maksetut kunnallisverot tai oikeastaan niiden vähyys. Siihen palataan vielä lopussa. Koska hyvin suuri osa kuntien menosta koostuu lakisääteisistä peruspalveluista, ja ne peruspalvelut puolestaan rahoitetaan kunnallisveroilla. Ja se kuntien talous ei kestä sitä, että käytännössä että maahanmuuttajat käyttää näitä peruspalveluita samalla kuin kaikki kuntalaiset, mutta he maksavat siitä hyvin pienen osan verrattuna suomalaiseen kantaväestöön, niin tämä on sellainen kestämätön yhtälö. Ja sitten tulee myös tällaisia peruskiinnostavia tietoja niin kuin koskien maahanmuuttajien pärjäämistä, eli esimerkiksi työllisyysasteet, jokaisesta kunnasta tulee ne. Ja niin kuin mä sanoin, että tämä oli ensimmäinen osa tästä julkaisusta, eli mä vähän jo mainostan tässä siitä, mikä on se varsinainen se koko tietopaketti, sit kun me saadaan se ulos, mutta tässä on niin kuin se perus ilme jo tässä vaiheessa. Mä en lähtenyt vielä tätä julkaisemaan just, että jos muokataan vähän ulkoasua ja kokeillaan, että miltä muutama testikäyttäjä tai mitkä on heidän palautteensa tästä, mutta tämä on se perusidea, mitä me tullaan sitten loppujen lopuksi julkaisemaan. Eli tällainen interaktiivinen kuntakartta, mistä tuosta vasemmalta voi valita sen tiedon, minkä haluaa katsoa kunnan kohdalta, on se sitten saadut sosiaalietuudet tai työttömyysturvaetuudet tai työllisyysaste. Siellä löytyy oikeastaan kaikki tällaiset, voisi sanoa, kiinnostavat tiedot, myös ne maksetut kunnallisverot. Sitten voi valita, että minkä maahanmuuttajaryhmä ottaa tarkasteltavaksi vai ottaako kantaväestön. Ja jos ei muista, että missä joku Suomen kunta sijaitsee, niin tuossa on vielä valikko, joka sitten tarkentaa tuon kartan siihen kuntaan, minkä on valinnut. Tuossa nyt on kuvankaappaus tästä. Tämä pyörii tällä hetkellä tuossa mun koneella, mutta tämä on siis tarkoitus saada nettiin loppujen lopuksi. Ja tuossa on just valittu isot pakolaismaat tarkasteltavaksi ja sitten toimeentulotukea saaneiden osuus. Ja sitten yksinkertaisesti viety hiiri tuohon Helsingin päälle, niin sitten se näyttää Helsingin kohdalta ne tulokset, että isoista pakolaismaista tulleista 60% saa toimeentulotukea, Helsingin kantaväestöstä 7,8%. Samanlaiset tulokset näkyy sitten kaikista Suomen kunnista, niin kuin niitä tuloksia on saatavilla. Eli se on tarkoitus tehdä helpoksi, että valitsee vaan tiedot, vie hiiren siihen kartan päälle ja sitten se tieto on siinä saatavilla. Tässä on esimerkiksi toinen esimerkki, mihin palataan vielä, niin Espoosta niin kuin maksetut kunnallisverot kaikilla maahanmuuttajilla, niin se jää todella pieneksi se kunnallisverojen mediaani. Eli se on
vajaa kolmasosan kantaväestöstä, melkein vain 1/4 kantaväestö maksamista kunnallisveroista. Ja tämä nyt on Espoon talouden kannalta tietenkin aika huono juttu niin kuin nähdä, mutta tuo oli sellainen mainos siihen, mihin me palataan sitten, kun tulee tämän tutkimuksen toinen julkaisutilaisuus. Mutta ennen kuin käydään näitä yhteenvetotuloksia Suomen kunnista läpi, niin käydään lyhyesti muita kuntien talouksiin vaikuttavia maahanmuuttoaiheita. Ja tosiaan noudatin vähän sellaista suhteellisen edun periaatetta, että kun muut on tutkinut jo näitä, niin mä keskityin noihin asioihin, mitä ei ole vielä julkaistu. Eli on kaksi uskottavaa tutkimusta maahanmuuton vaikutuksesta palkkoihin pääkaupunkiseudulla, eli Tilastokeskuksen Seppo Kouvonen 2012 tehnyt ja sitten tänä vuonna ilmestynyt tuore taloustieteen väitöskirja. Eli kummassakin on sama johtopäätös. Maahanmuutto laskee tiettyjen alojen palkkoja pääkaupunkiseudulla. Sitten Espoon kaupungin mukaan maahanmuutto nostaa asuntojen hintoja ja vuokria Espoossa. Tämä löytyy ihan suoraan Espoon kaupungilta tieto. Ja Marko kertoikin tästä nyt julkaistavasta Matti Virenin tutkimuksesta, joka käsittelee maahanmuuton kokonaismenoja kunnille, niin ne tulokset voisi summata siitä niin, että kun maahanmuuttajien osuus kasvaa kunnan väestöstä 1%, niin henkeä kohti lasketut kustannukset kasvaa 1%. Ja sama koskee vielä enemmän kuntien velkaantumista, eli kuntien velkaantuminen kasvaa Virenin saamien tulosten mukaan vielä nopeammin, kun kunnan maahanmuuttajaväestö lisääntyy. Tässä on hyvin lyhyesti ja yksinkertaisesti summattuna Matin tutkimus, että suosittelen tutustua siihen tästä meidän uudesta julkaisusta tarkemmin. Ja tosiaan tässä, mitä me nyt perustalta julkaistaan noita kuntakohtaisia tietoja, ei löydy ihan kaikkia tietoja kaikkien kuntia koskien. Eli sellaiset asiat, mitä oikeastaan pitää selvittää jokaisessa kunnassa erikseen, on maahanmuuttajien erityispalvelut. Eli tällaiset palvelut, joita myönnetään niin kuin maahanmuuttajille erikseen, esimerkiksi tulkkaus- ja käännöspalvelut. Ja varsinaisessa mun tutkimustekstissä mä oikeastaan käsittelen enemmänkin tuota, että luopuminen maahanmuuttajien erityispalveluista kunnissa ei ratkaise kuntien talouspulvia maahanmuuton suhteen. Ja se perussyy on siinä, että kaikki kuntalaiset käyttää niitä kuntalaisille yhteisiä peruspalveluita. Ja se ongelma tulee siitä, että maahanmuuttajat maksaa niistä palveluista hyvin pienen osuuden verrattuna kantaväestöön, ja tämä on kestämätön yhtälö. Ja toinen sellainen asia, mikä oikeastaan pitää selvittää kunnittain, on noi pakolaisten vastaanottamisen vaikutukset. Ja aina puhutaan siitä, että valtio korvaa. No valtio korvaa 3-4 vuotta erinäisiä asioita, mutta niitäkään asioita nyt ei ole loppujen lopuksi niin hirveästi. Eli valtio ei korvaa suurinta osaa noista kuntien peruspalveluiden käytöstä. Ja kuntien peruspalveluita on sosiaali- ja terveydenhuolto, peruskoulutus, perusinfrastruktuuri. Ja se nyt on ihan selvää, että jos noi pakolaiset jää kuntaan 3-4 vuoden jälkeen, niin sitten kuntien talous joutuu koville. Niin kuin käy hyvin ilmi näistä nyt esitettävistä tuloksista ja niistä tuloksista, mitä ihmiset voi sitten, kun me julkaistaan ne täydelliset kuntakohtaiset tulokset. Eli nyt mennään sinne katsaukseen noista kuntakohtaisista tilastotuloksista. Ja oikeastaan nuo tulokset on nyt summattu tällaiseen kahteen eri kohtaan. Eli missä kunnissa maahanmuuttajille on suurin osuus
kunnan maksatuista sosiaalietuuksista. Se on se yksi kohta, mitä me käsitellään. Eli tässä on katsottu kaikki Suomen kuntia, missä kunnassa maahanmuuttajat saa suurimman osuuden kunnassa maksatuista tuista. Ja se toinen tällainen yhteenvetotulos, eli meille tulee ne tulokset, että voi katsoa yksittäisistä kunnista ne kaikki ratkaisevat tiedot täsmällisesti, niin nyt esitetään jo tällainen yhteenvetotulos siitä, että maahanmuutto ei ole rikkaus yli 90% Suomen kuntia. Eli me voidaan katsoa näitä kunnittaisia tuloksia ja sitten huomata, että ne luvut näyttää huonoilta yli 90% Suomen kunnista, ja tähän 90% kuuluu kaikki maahanmuuttajamääriltä isot kunnat. Eli noin muutama kunta, jossa maahanmuutto voi olla hyödyllistä, niin ne on tuollaisia hyvin pieniä kuntia maahanmuuttajamääriltä. Eli toistetaan tämä kysymys, eli missä kunnissa maahanmuuttajilla on suurin osuus kunnassa maksatuista toimeentulotuista? Ja johdantona tähän käytetään Helsingin Sanomien toi artikkelia syyskuun alusta. Eli meillä oli vähän johdantona tähän, että vuoden alussa meiltä ilmestyi toimeentulotukitutkimus, missä me todettiin, että maahanmuuttajat saa ainakin 40% pääkaupunkiseudun toimeentulotuista vuonna 2018. Ja sitten Helsingin Sanomat suhtautui tähän hyvin skeptisesti ja halusi selvittää, että mikä se todellinen tilanne nyt onkaan, kun me oltiin sanottu, että ainakin 40% pääkaupunkiseudun tuista. Niin Helsingin Sanomat sitten selvitti tuon tilanteen Kelalta ja selvisi, että se on nykyään jo yli 50%. Ja nämä tulokset on totta kai sopusoinnus toisten kanssa, koska tämä tuoreinta 51%, niin se on tältä vuodelta. Ja esimerkiksi nämä nyt tuotavat tulokset on 2 vuoden takaa, ja ne maahanmuuttajien osuudet nousee näistä kaikista maksatuista tuista koko ajan. Ja voisi kysyä, että kun pääkaupunkiseudulla se maahanmuuttajien saama osuus tuista on jo yli puolet, että varmaan se kunta, jossa maahanmuuttajat saa suurimman osuuden kunnan tuista, niin löytyy pääkaupunkiseudulta. Voisi olla ihan hyvä veikkaus, mutta katsotaan vielä toinen lehtiartikkeli tähän väliin parin vuoden takaa. Eli tässä on Suomen Kuvalehden artikkeli vuodet 2017, jossa hehkutetaan ihan estoitta Närpiö ja Korsneeseen tulevia maahanmuuttajia. Tämä ei ole ainoa artikkelilaatua, vaan näitä vastaavia artikkeleita on ilmestynyt vaikka kuinka paljon tässä viimeisen 10-15 vuoden aikana liittyen just näihin Närpiön tomaattiviljelmiin ja niin poispäin. Ja tässäkin artikkelissa ei hirveästi pohdita, että mitä tämä kaikki maksaa. Siellä oli vain yksi maahanmuuttaja, joka tuossa artikkelissa, joka totesi, että toivottavasti nykyään maahanmuuttajat tekisi täällä ahkerasti töitä, mutta minkään näköistä muuta pohdintaa niin tämän kaiken kustannuksesta ei löydy tästä artikkelista eikä käytännössä vastaavista artikkeleista muutenkaan. Ja ehkä tästä johdannosta osa sitten jo arvataan, eli se oikea vastaus on sille, että näissä ruotsinkielisen Pohjanmaan kunnissa maahanmuuttajat saa suurimman osuuden kunnassa maksetuista tuista. Eli tämä on sellainen niin kuin, tavallaan se realistinen ote, mikä me tuodaan. Et me nähtiin, että on tällainen artikkeli ja valtavasti tällaisia artikkeleita, missä ehkutetaan esimerkiksi tätä maahanmuuttoa näissä kunnissa, mutta sitten kukaan ei ole koskaan kysynyt, että mitkä ne kustannukset on, mikä tämä realismi täällä taustalla on. Niin me nyt vähän toimitaan tietyllä tavalla ilonpilaajina tässä, että tuodaan sitten tällaista realismia myös peliin. Eli Korsneesissa, joka on ykkönen tässä
rankingissä, niin 2 vuotta sitten maahanmuuttajat sai melkein 2/3 Korsnäsissä maksetuista kaikista toimeentulotuista. Vöyrin kunta samalla alueella ei tule paljon perässä, eli sielläkin oli yli 60% maahanmuuttajien osuus kaikista toimeentulotuista. Ja myös Närpiössä, joka ehkä ollut eniten esillä näistä kunnista, niin maahanmuuttajat sai yli 1/2 tuista jo vuonna 2018. Eli nythän me ollaan opittu, että pääkaupunkiseutukin on mennyt yli 50% tänä vuonna. Mutta kärjessä joka tapauksessa on ne Pohjanmaan ruotsinkieliset kunnat, sitten pääkaupunkiseudun kunnat. Eli tuossa on toi top-lista, taitaa olla joku 10 kuntaa. Tuohon listattu ne kaikki kunnat Suomessa, joissa maahanmuuttajat sai 2 vuotta sitten yli 40% kaikista kunnan toimeentulotuista. Eli sieltä löytyy noita pääkaupunkiseudun kuntia ja sitten noita ruotsinkielisiä kuntia Pohjanmaalla. Ja nämä on just, tuossa näkyy maahanmuuttajaryhmittäinkin noita osuuksia. Ja erityisesti katsotaan näitä toimeentulotukia, niin sitten just nuo isot pakolaismaat, Somalia, Irak, Afganistan ja Syyria korostuu. Eli esimerkiksi Vöyrin kunnassa, kun siellä on näistä pakolaismaista henkilöitä, niin pelkästään ne pakolaismaista tulleet henkilöt saa yli 1/5 Vöyrin toimeentulotuista. Ja näissäkin kunnissa liikutaan just tuolla 20-30% kaikista kunnan toimeentulotuista, jotka katsotaan pakolaisia. Ja nämä on nimenomaan sellaisia lukuja, mä palaan uudelleen ja uudelleen siihen kuntakohtaiseen karttaan, mikä me myöhemmin julkaistaan, niin nämä on kaikki sellaisia yksittäisiä tietoja, mitä voi poimia sieltä kartasta sitten itse, ja ei pelkästään näille kunnille, vaan kaikille Suomen kunnille. Ja tässä on nämä kunnat, joissa maahanmuuttajat saa eniten tukia, mutta se mikä mut yllätti, kun mä oon katsonut noita tuloksia, niin pitkin poikin Suomea on sellaisia kuntia, missä on vaikka 2% asukkaista maahanmuuttajia, mutta sitten he saavatkin 10% kunnan tuista. Sitä on mielenkiintoista tarkastella sitä karttaa, ja mikäli kaikki menee suunnitelmien mukaan, niin kohta kaikki kansalaisetkin voi ihmetellä samaa asiaa. Ja katsotaan vielä työttömyysturvaetuuksia. No siellä on samat kunnat taas kärjessä. Ihan 50% yli ei menty vielä 2018, mutta siellä löytyy Närpiö ja Korsnäsiä, joissa on yli 40% maksetuista työttömyysturvaetuuksista mennyt maahanmuuttajille, ja Vantaa on samoissa lukemissa Korsnäsin kanssa vuonna 2018. Ja tästä kuntalistasta, missä on listattu kaikki kunnat, joissa maahanmuuttajat sai yli 1/4 työttömyysturvaetuuksista 2018, niin löytyy jo vähän muutakin kuntaa kuin pääkaupunkiseutua ja Pohjanmaata. Eli siellä on Turku, Kotka, Vaasa, Kerava. Ja sitten jos vedetään vähän näitä yhteen, että mikä se tilanne on sitten yhteensä kaikissa Suomen kunnissa, niin me huomataan noista tilastotuloksista, että yli 90% Suomen kunnista maahanmuuttajat saa enemmän tukia kuin paikallinen kantaväestö, jos katsotaan kaikkia maahanmuuttajia yhteensä. Jos katsotaan pelkkiä noita pakolaismaita, eli Somalia, Irak, Afganistan, Syyria, niin silloin luku on pyöreä 100%, eli kaikissa kunnissa Suomessa, jos on pakolaisia, niin pakolaisissa on enemmän tukia kuin paikallinen kantaväestö. Mutta se tilanne ei ole tosiaan kovin hyvä millään näistä luetelluista maahanmuuttajaryhmistä, eli ehkä perinteisesti voidaan ajatella, että länsimaalaiset maahanmuuttajat pärjäisivät parhaiten. Myös heidän osaltaan tilanne on sellainen, että suurimmassa osassa Suomen kunnissa länsimaalaiset maahanmuuttajat saa enemmän tukia kuin paikallinen kantaväestö. Eli nämä osuuksia kunnista ja kaikki luvut on käytännössä yli 90%. Eli kun katsotaan saatuja tukia, niin voidaan vetää sellainen johtopäätös, että maahanmuutto ei ole rikkaus yli 90% Suomen kunnista. No, jos katsotaan sitten muita tietoja kuin pelkkiä saatuja tukia, sama toistuu. Eli maahanmuutto ei ole rikkaus yli 90% Suomen kunnista.
Eli tällaiset kuntatalouden mittarit on suurimmassa osassa kunnissa heikompia kuin kunnan kantaväestölle. Eli jos katsotaan niitä maksettuja kunnallisveroja, se ei välttämättä kuulosta niin mediaseksikkäältä jotkut maksetut verot, mutta kuntien talouden kannalta puhutaan niinku kylmästä realismista. Eli nämä on ne kunnan tulot, joilla pitkälti rahoitetaan ne peruspalvelut. Ja lähes kaikissa Suomen kunnissa maahanmuuttajat maksaa vähemmän kunnallisveroja. Eli näitä rahoja, joilla rahoitetaan ne peruspalvelut, kuin paikallinen kunnan kantaväestö. Eli tämä tilanne on 97% Suomen kunnissa tällainen. Ne muutama kunta, joissa maahanmuuttajat maksaa enemmän kunnallisveroja, niin ne on tosiaan, ne ei ole mikään näistä isoista kunnista, vaan ne on hyvin pieniä kuntia, missä on aika pieni maahanmuuttajaväestö. Sitten kun katsotaan palkka- ja yrittäjätuloja, niin sama toistuu. Palkat ja yrittäjätulot jää maahanmuuttajille jälkeen lähes 100% Suomen kunnista. Katsotaan työllisyysastetta, joka on myös tällainen pärjäämistä mittaava mittari, niin sielläkin maahanmuuttajilla on työllisyysaste kantaväestö alhaisempi melkein kaikissa Suomen kunnissa. Ja no, toisen asteen koulutusaste, sama juttu. No, näistä kaikista tiedoista me voidaan vetää tällainen johtopäätös, että maahanmuutto tosiaan ei ole rikkaus yli 90% Suomen kunnista, eikä se ole rikkaus yhdessäkään sellaisessa kunnassa, missä olisi jotenkin huomattava osuus kunnan väestöstä maahanmuuttajia. Eli ei yhdessäkään isossa kunnassa. Katsotaan lopuksi, että yhtä tällaista isoa kuntaa, eli Espoota. Ja tämä valinta johtuu osittain siitä, koska Espoon kaupunginjohtaja on ollut kuitenkin hyvin avoimena tästä tilanteesta. Eli Helsingin Sanomissa Espoon kaupunginjohtaja Jukka Mäkelä totesi tuossa lähes kaksi vuotta sitten, että Espoolle koituu maahanmuutosta valtavat kustannukset. Ja mikäli tutustuu niin kuin Espoon talouden selvityksiin tai Espoon taloustilanteen selvityksiin, niin siellä todetaan tämä sama asia. Eli löytyy sekä kaupunginjohtajan suulla, ja tämä on hyvin dokumentoitu, ja kaiken tämän päälle sitten voidaan vielä tarkastella näitä tilastotuloksia, mitä me nyt julkaistaan muutenkin kaikki Suomen kuntia koskien. Eli tässä on lausunto taas Espoon kaupunginjohtajalta. Espoon kaupunginjohtaja sanoi, että vieraskieliset ovat yliedustettuina useissa kalliissa palveluissa, kuten lastensuojelussa ja työttömyyden hoidossa. Niin sitten mä oon kaivannut esille tämän kuntakartan, joka me tosiaan julkaistaan mahdollisimman pian, mistä voi katsoa kaikkien kuntien tulokset erikseen. Niin tässä mä oon nyt katsonut, että mikä osuus kaikista Espoossa maksetuista työttömyysturvaetuuksista menee maahanmuuttajille. Se oikeastaan se luku jo tulikin tuolla aikaisemmin, mutta se on joka tapauksessa lähes 40%. Eli tämä luku tietenkin itsessään jo viittaa siihen, että tosiaan noita työttömyyden hoitokuluja koituu Espoolle maahanmuutosta. Sitten toinen lausunto vielä, tai oikeastaan kolmas, Espoon kaupunginjohtajalta. Eli väestö kasvaa, mutta verotulot eivät. Ja mikä siinä on taustalla sitten? No siinä on just taustalla se, että maahanmuuttajat maksaa hyvin vähän niitä kunnallisveroja verrattuna kantaväestöön. Ja Espoossa tämä tilanne on vielä montaa muutakin kuntaa heikompi. Eli maahanmuuttajat maksaa siellä, kun katsotaan kunnallisverojen mediaania, sitä keskilukua, niin 20, se osuus on melkein 1/4 vaan kantaväestön maksamista veroista. Eli ei ihmekään, miksi väestön kasvu ei tuo entiseen tapaan verotulojen kehitystä Espoossa, kuten kaupunginjohtaja toteaa. Ja mä käytän tämän tilaisuuden nyt hyväksi siihen, kun puhuu kansalaisille tästä aiheesta. Eli mä
painotan sitä, että ne sosiaalituet ja maahanmuuttajien erityispalvelut, niin ne lisää kuntien taakkaa liittyen maahanmuuttoon, mutta oikeastaan mun tarkastelujen perusteella niin se kaikkein ehkä ongelmallisen tulos näistä on just se, että maahanmuuttajat maksaa niin vähän niitä kunnallisveroja. Ja se ongelma tulee siitä, että kunnat on ihan lakisääteisesti velvoitettuja tarjoamaan tällaisia peruspalveluita, niin kuin koulutus ja perusinfra ja sosiaali- ja terveydenhuoltomenot, ja niistä ei hirveästi voida leikata, ja erityisesti niistä ei voida leikata joltain tietyltä ryhmältä. Eli maahanmuuttajan erityispalveluista voidaan leikata, mutta sitten jäljelle jää ne peruspalvelut, joita kaikki käyttää, ja joiden rahoitus tulee pitkälti noista maksatuista kunnallisveroista. Ja kun kaikki käyttää vähintään saman verran niitä palveluita, jos katsotaan Matti Virenin tänään julkaistua tutkimusta, niin sen mukaan maahanmuuttajat itse asiassa käyttää näitä enemmän, tai maahanmuuttajien menot näistä käytetyistä palveluista on suuremmat kuin kunnan kantaväestöllä, mutta joka tapauksessa kaikki käyttää näitä palveluita ja sitten ne rahoitetaan näillä kunnallisveroilla, mutta mitä siitä seuraa, jos meidän kunta tuleekin sitten väestöön, jotka maksaa sanotaan vain 40% siitä, mitä kunnan kantaväestö on maksanut ennen. Eli ennen on ehkä pystytty enemmän tai vähemmän pitää se tasapaino niiden maksettujen verojen ja käytettyjen palveluiden välillä, kun on maksettu tietyn verran veroja, sitten ne on käytetty niihin palveluihin. No nyt jos me pidetään palveluiden taso samalla tasolla, mutta sitten meillä on väestöä, jotka ei maksakaan näistä palveluista niitä kunnallisveroja, kun alle puolet siitä kantaväestöstä, niin tästä seuraa kunnalle tai kunnille rahoitusvaje, ja käytännössä tilanne on kaikissa Suomen kunnissa tällainen. Ja tämä rahoitusvaje on paikattava jollain tavalla, ja niistä monista lakisääteisistä palveluista voi olla vaikea leikata, niin sen takia seurauksena on sitten, että kunnallisveroastetta on joko nostettava maahanmuuton seurauksena, tai sitten rahoitusvaje on paikattava ottamalla lisää velkaa, ja lisää huomautuksena vielä loppuun, varsinkin kun puhun tässä monille perussuomalaisille, että vaikka niistä kuntien maahanmuuttajien erityispalveluista onnistuttaisiin luopua, niin se ei ratkaise kuntien tilannetta maahanmuuton suhteen. Sen takia, mitä mä tästä olen pyrkinyt selittämään, siellä on taustalla ne peruspalvelut ja niiden rahoitus kunnallisverojen avulla. Ja se karu fakta, että maahanmuuttajien maksamat verot jää hyvin pieneksi. Eli lopuksi sitten kertaus ja mitä on tulossa. Se on jo tullut tässä kerrottuukin monen kertaan, mutta kerrotaan se vielä. Ja noi tulokset, mitä esitettiin, niin tosiaan oli, että maahanmuuttajien osuus saaduista kunnan toimeentulotuista ja työttömyysturvaituuksista oli suurin Pohjanmaa näissä kunnissa, mitä on vuosikaudet hehkutettu, että miten maahanmuutto on hyväksi niille. No me tuotiin vähän toista realistisempaa näkemystä peliin sinne, ja sitten katsottiin noita kaikkien kuntien lukuja, niin sitten niiden perusteella todettiin, että maahanmuutto ei ole rikkaus yli 90% Suomen kunnista. Ja tähän 90% sisältyy kaikki isoimmat kunnat. Ja se, mikä on tulossa, on toi niin kutsuttu interaktiivinen kartta, mistä mä näytin jo kuvankauppauksia, josta kaikki kansalaiset voisit käydä katsomassa ne kaikki tarkat luvut omasta kunnasta, mökkikunnasta, mistä tahansa kunnasta, joka kiinnostaa, niin helposti valitsee vain sen tiedon maahanmuuttajaryhmään, ja jos ei edes tiedä, missä se kunta sijaitsee, niin valitsee listassa sen kunnan, ja se tulos pläjähtää siihen. Ja mä esitän vielä lopuksi tällaisen haasteen muille tutkijoille ja tutkimuslaitokselle ihan sen takia, kun tuossa ihan alussa nähtiin, että Turun taloussosiologian professori sanoi, että
että me täällä Suomen Perustassa julkaistaan kattavimmat tilastolliset analyysit maahanmuutosta. Se on sen kolikon yksi puoli, kolikon toinen puoli, että mä saan kuitenkin jonkun verran palautetta, ehkä nykyään vähemmän jotenkin julkisessa keskustelussa, mutta henkilökohtaisena yhteydenottoina näistä meidän tekemistä tutkimuksista erinäisiltä toimittajilta ja sitten muilta tutkijoilta ja tutkimuslaitoksilta, niin mä ehkä nyt tässä julkisesti esittäisin sitten tietynlaisen haasteen, että me ollaan nyt esitetty nämä luvut ensimmäistä kertaa Suomessa ja voitte toki kysellä kriittisiä kysymyksiä näistä, mutta mä korostan sitä, että nämä tulokset on helppo toistaa noiden tilastokeskuksen tulosten avulla ja mä annan meidän julkaisemassa raportissa vielä tarkat ohjeet siihen. Eli siellä on ohje muille tutkijoille. Eli jos käy liikaa epäilyttää, että onko se maahanmuutto nyt oikeasti näin huono juttu kunnille, niin tämä on helppo kaikkien käytännössä isojen tutkimuslaitosten on helppo toistaa tätä tulos. Olisi ollut helppo tehdä ja tuoda ne tulokset esille jo tähän mennessä, mutta me nyt tuotiin ensimmäisenä esille, mutta muut tahot on tervetulleita myös osallistua tähän tekemällä tätä tutkimusta itse. Joo, kiitos. Mä jätän tuohon kertausta ja tulevaani esille.